Yksi yrittäjän tai kenen tahansa ammattilaisen tärkein taito on kaavojen tunnistamisen taito. Ammattilaisen ja amatöörin ero on siinä, että ammattilainen osaa nimetä, miksi jotain asioita tehdään. Ajatellaan vaikka leipuria. Kotikokki voi onnistua hyvän kakun tekemisessä, kun hän noudattaa ammattilaisen tekemää reseptiä. Mutta se ammattilainen, joka on tehnyt sen reseptin, niin hän tietää, että minkä takia ne ainesosat pitää laittaa siihen reseptiin kakkua tehdessä tietyssä järjestyksessä. Eli tämä on niin sanotusti onnistumisen kaava. Ja kaikissa maailman tekemisissä, toimialoilla, niin on olemassa erilaisia kaavoja onnistumiseen. Ja tänään mä puhun sulle myyntityön kaavasta ja asiakaskohtaamisen mallin kehittämisestä. Eli jos sä yrittäjänä mietit, että miten sä voisit saada enemmän tuloksia aikaa nykyisistä asiakaskohtaamisista, niin onko sulla olemassa asiakaskohtaamisen malli? Ja nyt mä kerron sulle tämmöisestä mallista, mitä mä olen itse käyttänyt jo vuosia. Mä sain mun ensimmäisen myyntivalmentajan 19-vuotiaana ja mä tein silloin kivijalkaliikkeessä niin lattiamyyntiä, mistä vaatteita. Mutta tämä sama malli, niin mä olen käyttänyt tätä monissa eri muissakin projekteissa ja jopa niin, että kun mä osallistuin diiliohjelmaan vuonna 2018, niin mä tein ensimmäisessä myyntitehtävästä 90% koko meidän tiimin myynnistä sen takia, että mulla on selkeä kaava, selkeä malli, mitä mä noudatan myyntityössä, asiakaskohtaamisessa ja nyt minä kerron sen sinulle. Kun sä suunnittelet sitä asiakaskohtaamisen mallia, oli se nyt sitten kivijalkaliike, puhelinsoitto tai ihan niin kuin tämmöinen one-on-one tapaaminen, mikä ikinä, eli joku keino, joku kohtaamispiste, jossa sä saat asiakkaan sen sun nenän eteen, niin kun asiakas on osoittanut kiinnostusta sitä sun tuotetta ja palvelua kohtaan, niin sinä vastaat siitä myynnin syntymisestä. Eli ota ihan ensimmäisenä sellainen ajatus siihen, että sä oot nyt liideri tässä hommassa, sä olet johtaja. Mutta mitä sä siis johdat, niin sä johdat sitä asiakasta kohti sellaista lopputulosta, että hän itse pystyy tekemään sen hänelle parhaan päätöksen. Eli sä esität hänelle tulevaisuuden niin, että kun sulla on joku tuote tai palvelu, jota sä tarjoat hänelle ratkaisuksi hänen ongelmiinsa tai siihen, että jollain lailla hänen elämänsä voisi muuttua paremmaksi, niin sähän esität hänelle jonkinnäköisen lopputuloksen jostakin tulevaisuudesta. Ja myynnin tehtävänä niin on esitellä se hänelle mahdollinen lopputulos, mutta sitten samalla auttaa häntä tekemään se päätös, että jos hän haluaa jättää sen tekemättä sen päätöksen, niin se on myös fine. Ja tämä tekee jo ensimmäisenä sen, että myyntityö, niin se on ensisijaisesti asiakkaan kuuntelemista, asiakkaan palvelemista. Ja kun sä otat semmoisen niin sanotusti myyjän hatun pois päästä ihan hänen salkuun, niin mä lupaan, että sä tuut silloin saamaan todennäköisesti parempia tuloksia aikaiseksi, koska sä et ole semmoinen spämmäävä, luukuttava myyjä, joka vaan tuolla huutaa omasta tuotteestaan, eli keskittyy semmoiseen volyymiin sen myynnin vaikuttavuuden sijasta. Mutta asiakas ostaa yleensä kahdella eri tavalla. Joko hän ostaa tunteella niin, että sä saat semmoisen haipin hänelle luotua ja silleen, että ei vitsi, tämä on makea juttu. Ja sitten hän innostuspäissään ostaa, mutta tässä on se riski, että syntyy ostokrapula. Se asiakas alkaa katumaan sitä päätöstä ja tämä ei missään tapauksessa niin tuo sulle ainakaan lisää bisnestä pitkässä juoksussa, koska se pilaa sun maineen ja sä saat tyytymättömiä asiakkaita, jotka ostaa sellaisia tuotteita, mitä he ei välttämättä edes tarvitse. Niin sen sijasta keskittyisin itse ensisijaisesti siihen, että sä pyrit saamaan sitä asiakasta tekemään itselleen semmoisen loogisen päätöksen. Eli sä puhut siitä sun tuotteesta ja palvelusta niin, että hän pystyy, tämä sun asiakas tai prospektiliidi, mistä me sitä nyt ikinä kutsutaankaan, niin hän pystyy jäsentelemään päässään sen, että okei, tämä on fiksu juttu, tämä on hyvä juttu mulle. Ja mitä kaikkea sä tarvit siihen? Niin jos sun tehtävänä on auttaa tätä ihmistä tekemään itselle paras mahdollinen ratkaisu, niin kaikki lähtee ensimmäisenä siitä, että sä lopetat kiirehtimisen. Sun duuni on tutustua ensimmäisenä siihen asiakkaaseen ja selvittää se hänen nykyinen elämäntilanteensa ja sitten myöskin pyrkiä siihen, että sä löydät sieltä niitä tarpeita, joihin se sun tuote tai palvelu olisi mahdollinen ratkaisu. Miten sä avaat tämän keskustelun? No oli se sitten niin, että asiakas tulee kivijalkaliikkeeseen tai hän on sulla puhelimen päässä tai sitten hän on sulle jossain Zoomissa, niin ihan ensimmäisenä myy itsesi hänelle. Pyri rentouttaa se tunnelma. Ja miten se tehdään, niin ihan
tavanomaisilla vuorovaikutustaidoilla niin, että sä olet ihminen ihmiselle. Ja mä itse olen 19-vuotiaasta asti käyttänyt ihan tällaista lausetta, että moi, miten sulla menee? Eli teemme sitten standimyyntiä tai teemme sitten myyntiä vaikka Zoomissa asiakkaan kanssa, niin mä aloitan ihan sillä, että rentoutetaan se tunnelma nyt sille, että kaikki tietää, että siinä on mahdollisesti joku agenda, mutta kellä ei nyt pitäisi niin kiire olla maailmassa, ettei kerkeä tutustua siihen ihmiseen ja niin kuin hetkeksi aikaa vetää happea. Niin tämän takia mä yleensä käytän tällaista, että moi, että miten sun päivä on mennyt? Miten sulla menee? Ja silloin se rentouttaa sitä tunnelmaa ja asiakas alkaa puhumaan itse. Ja siellä saattaa jo nousta esiin jonkinnäköisiä tarpeita, jotka linkittyy sitten siihen tuotteeseen ja palveluun. Mutta sitten tämän jälkeen niin se liiderinä oleminen siinä hommassa, niin ohjaa sinä sitä keskustelua. Vie sä sitä eteenpäin. Niin kakkosena, kun se, että sä oot ensimmäisenä avannut sen keskustelun, niin kakkosena tulee se, että sä lähdet tekemään tarvekartoitusta. Ja miten sitä tarvekartoitusta tehdään, niin ihan avoimilla kysymyksillä. Avoimet kysymykset versus suljetut kysymykset, niin avoimet kysymykset on sellaisia, mihin ihminen saa vastata laajasti. Suljettu kysymys on sellainen, että se tarjoaa monesti vain 2 erilaista vaihtoehtoa, vaikka kyllä tai ei. Esimerkiksi lattiamyynnissä, moi, voiko mä auttaa? Niin siinä on aika helppo sanoa, että ei. Versus se, että avoin kysymys on sellainen, että hei, että mitä me katsellaan tänään? Mitä oot etsimässä? Niin se tarjoaa heti mahdollisuuden siihen paljon laajempaan vastaukseen, joka ohjaa sitä keskustelua siihen, että se myös jatkuu, eikä tyssää heti alkumetreille. Eli panosta avoimiin kysymyksiin ja mieti niitä avoimia kysymyksiä silleen, että ne linkittyy siihen sun toimialaasi. Eli se ohjaa sitä keskustelua sellaiseen suuntaan, että sä pääset selvittämään tämän asiakkaan tarpeita, kipupisteitä, sen hetkistä elämäntilannetta ja juttuja, jotka hän kokee merkitykselliseksi. Eli just se, että sä voit kysyä, että mitä hän etsii ja minkälaista lopputulosta hän kaipaa, mitä hän on kokeillut aikaisemmin, mihin hän on ollut tyytyväinen, mihin hän on ollut tyytymätön, mitä hän juuri nyt toivoisi, minkälaisia asioita hän arvostaa. Ja mitä enemmän sä kuuntelet ja saat sitä asiakasta puhumaan ja kertomaan hänelle niitä merkityksellisiä asioita, niin sehän on ihan suoraa kultaa sulle. Eli silloin sä pystyt kuuntelemaan sitä, että olisiko sä oikeasti hyvä ihminen auttamaan tätä asiakasta. Ihan sama oli kysymys sitten asiantuntijamyynnistä tai vaikka jonkun kuluttajatuotteen myymisestä. Että ajatellaan, että vaikka just miesten vaateliikkeissä niin sä myyt pukua, niin se, että kyllähän sun tarvii ensimmäisenä tietää se, että mihin tilaisuuteen ja minkälaisia ominaisuuksia hän arvostaa siinä puvussa ja että onko vaikka kuinka pitkä tilaisuus tulossa, pitääkö siinä olla vaikka erilaisia ominaisuuksia sen materiaalin suhteen, että arvostaako hän enemmän vaikka budjettia vai haluaako hän just vaikka villapuvun silleen, että se varmasti sitten hengittää eikä hiosta, niin kaikki lähtee just siitä, että me ei kiirehditä ja annetaan sille asiakkaalle tilaa. Ja sitten kun me tiedetään, että me ollaan riittävän kauan kuunneltu tätä asiakasta ja me ollaan saatu itse jäsenneltyä myös näitä hänelle tärkeitä asioita niin, että me tunnistetaan ne kipupisteet. Että tiedät, että sä oot käyttänyt aikaa siihen, että sä voit sanoa sille, että hei, että mulla on ratkaisu sulle siihen, mitä sä etit. Niin sen jälkeen sä voit esitellä sen sun tuottajapalvelun. Ja tosi tiiviisti. Ja nimenomaan muotoiltuna niin, että se on ratkaisu tähän asiakkaan ongelmiin. Eli ei tarvitse pitää mitään laajaa presentaatiota ja kertoa kaikkia mahdollisia ominaisuuksia, vaan se riittää, että sä voit sanoa asiakkaalle sen, että hei, että mä voin auttaa sua. Mulla olisi sulle makea juttu. Mennään katsoa. Tai sopiiko sulle, että mä nopeasti näytän, että miten me voitaisiin sua jeesata. Ja sitten hyvin tiivis pitchi siitä, että mikä sulla olisi se ratkaisu tähän asiakkaan ongelmaan. Eli esittelet sen jälkeen sen sun tarjouksen. Ja sitten tässä kohtaa, jos se asiakas ei juokse ovesta ulos tai laita läppäriä kiinni, niin hän on todennäköisesti edelleen kiinnostunut. Ja sitten luet niitä signaaleja siitä, että jos hän miettii, on vaikka hiljaa, niin se ei tarkoita sitä, että hän ei olisi kiinnostunut, vaan se voi olla, että hän just jäsentelee sitä tietoa omassa päässään. Sitten hän saattaa rupea esittää kysymyksiä, jatkokysymyksiä, niin vastaat ainoastaan niihin kysymyksiin, mitä asiakas esittää. Eli jos hän epäilee jotakin asiaa, niin se, että hei, joo, mä ymmärrän. Sopiiko, että mä vastaan tuohon kysymykseen? Ja tämä asia toimii näin. Tai sitten se voi olla, että hän on vaikka vähän hiljaisempaa sorttia tämä asiakas, niin siinäkin kohtaa niin on se liideri. Ja jos sä oot tehnyt työsi hyvin siellä alkuvaiheessa, eli myynyt ensimmäisenä itse itsesi, eli just se, että saanut sen tilanteen rentoutumaan ja luonut siihen semmoisen turvallisen ympäristön, niin sä voit myös kysyä, että hei, että mikä sua mietityttää? Miltä tämä kuulostaa? Ja sitten ohjata sitä keskustelua. Ja ei kannata säikähtää
vastaväitteisiin tai siihen, että jos asiakas sanoo, että no en mä nyt ihan vielä tiedä. Se yleensä tarkoittaa sitä, että sillä asiakkaalla on joku kysymys siellä takaraivossa, mihin hän ei ole vielä saanut vastausta, että miksi tämä olisi just oikea ratkaisu mulle, miksi tämä olisi just hyvä juttu tänään. Ja sun tehtävä on selvittää ne, eli kysellä häneltä, että mikä sua arveluttaa, mikä sua mietityttää, mitä sä vielä toivoisit, onko jotain, mikä estää tänään nyt tekemästä ostopäätöstä, onko jotain, mikä estää tänään hyppäämästä yhteistyöhön meidän kanssa. Eli ihan edelleen autat sitä asiakasta saamaan niitä hänelle tärkeitä vastauksia. Tämä on ihanaa. Myyminen on ihanaa just tämän takia, että kun sun ei missään vaiheessa tarvitse ottaa sellaista, että mä yrittäisin nyt jotenkin saada tuon ihmisen väännettyä ja käännettyä itselleni asiakkaaksi. Ja kun markkinointi toimii, niin yleensä ne liidit ja asiakastapaamiset on jo sellaisia, että kun markkinointi on tehty kohdennetusti ja hyvin, niin silloin sulla monesti myöskin myyntitapaamisten laatu paranee sillä, että kun sulla on varmasti oikeaa kohderyhmää, että sä et yritä vaikka myydä autoja niin ihmisille, joilla ei ole ajokorttia. Eli se, että totta kai niin kuin markkinointi tekee myöskin sit tehtävänsä siihen, että harvoin tulee sit myyntitapaamisessa myöskään semmoisia niin kuin aivan ylitsepääsemättömiä vastaväitteitä, mikä estäisi sitten sen kaupan onnistumisen. Mutta pointtina siis se, että jos tämä asiakas on sun kohderyhmää, sä oot kuunnellut häntä ja selvittänyt häneltä ne tarpeet ja kipupisteet, joihin sä tiedät, että se sun tuote ja palvelu olisi ratkaisu, niin sitten sen jälkeen se on sitä dialogin käymistä. Keskustelua ainoastaan siitä, että mikä asia häntä edelleen mietityttää, ja sitten sä esittelet sitä tuotetta, palvelua ratkaistuna. Eli sä sanotat ne hänen ongelmat hänen päässään ratkaistuna. Ja se on sitä sun tarjouksen tekemistä. Ja sitten sä kysyt koko ajan kauppaa, jatkuvasti. Ja yksinkertaisimmillaan se tapahtuu näin, että miltä tämä kuulostaa? Mitä mieltä sä oot? Onko tämä hyvä? Lattian myynnissä mä käytin tämmöistä, että viekö mä tämän kassalle? Onko tämä hyvä? Viekö mä tämän jo kassalle? Eli rohkeasti sen niin kun, ostopäätöksen vahvistaminen myöskin ja kysyminen. Ja tämä tekee joko sen, että joko se asiakas sanoo, että ei tänään, ei kiitos, ja se esittää jotain semmoisia vastaväitteitä ja ongelmia, mitä sä et pysty ratkaisemaan, ja silloin te toteatte, että okei, että tämä ei ole nyt ehkä ajankohtaista, mutta sä voit sopia sitten sen jälkeen siitä follow-upista, että hei, että milloin me palataan, että okei, että ei tänään, mutta sä sanoit, että ehkä 6 kuukauden päästä tämä olisi ajankohtainen sulle, sopiiko, että mä laitan päivämäärän kalenteria ja palaan sulle silloin, että mä soittelen ja kyselen ihan muuten vaan sun kuulumisia siinä samalla. Eli sovit myös sen follow-upin. Tai sitten siinä käy niin, että te selätätte ne kaikki vastaväitteet, mitä hänellä on, ostamisen esteet, sä pystyt ratkaisemaan ne, ja sitten sä kysyt aina vaan uudelleen, että no miltä tämä nyt kuulostaa? Niin kauan sä oot tässä loopissa, että se asiakas joko itse poistuu siitä myyntitapaamisesta ja sanoo, että ei kiinnosta, tai sitten, että sä autat häntä saamaan riittävästi sitä tietoa, jotta hän sanoo sulle, että no joo, nyt tämä kuulostaa ihan fiksulta. Nyt se, että okei, aloitetaan yhteistyö. Ja miten sä voit vahvistaa myyntitapaamista, niin on se, että sulla on sitten asiakaskeissejä, tarinoita, eli myöskin se, että älä vaan puhu tuotteen ominaisuuksista, vaan myöskin se, että ihmisiä kiinnostaa se, että ne haluaa samaistua johonkin toiseen, ja se, että jos sä pystyt esittämään, näyttämään jonkun aikaisemman vaikka asiakastarinan, että hei, että tiedätkö mun just toinen asiakas mietti ihan nyt tätä samaa asiaa, mutta sitten me aloitettiin yhteistyö, me tehtiin näin, chip chap chöp, esität sen matkan, sen lopputuloksen, sinähän siis myyt lopputulosta, etkä mitään tuotteen ominaisuuksia, ja nyt hän on saanut tällaisia tuloksia aikaiseksi. Miltä nyt kuulostaa? Eli myyntityö ainoastaan asiakkaan auttamista niin, että sä selvität tarpeet, sitten sä käsittelet niitä hänen vastaväittämiä ja sitten pystyt myös rohkeasti kysymään sitä kauppaa. Tätä on yksinkertaisimmillaan. Ja tämä on myynnin kaava. Mutta mä suosittelen, että suunnittelet itsellesi oman asiakaskohtaamisen mallin. Se on ihan sama. Myytkö sinä hiustenhoitotuotteita kampaamossa, leipomotuotteita kahvilassa vai myytkö sä asiantuntijapalveluita etätapaamisissa? Että mikä ikinä se sun kohtaamispiste on ja missä sitä myyntiä tapahtuu, niin kun sulla on selkeä asiakaskohtaamisen malli, että esimerkiksi kivijalkaliikkeissä, niin vaikka lisämyynnin lisääminen sinne asiakaskohtaamisen malliin oikeassa kohdassa, että miten se tehdään, niin se on semmoinen yksinkertainen keino, millä monet bootstrapping yrittäjät pystyy sitten saamaan vähän vaikuttavampia tuloksia aikaiseksi just vaikka nykyisestä asiakaskohtaamisesta ja sitä kautta maksimoitua sitä liikevaihtoa. Eli kehitä itsellesi asiakaskohtaamisen malli. Tässä oli nyt tiivistetysti
pähkinänkuoressa selitetty, että miten mä olen itse rakentanut, tai millaisen asiakaskohtaamisen mallin mä olen itse rakentanut itselleni 19-vuotiaana ja hyödyntänyt sitä nämä kaikki vuodet.